Joo, eli tässä se lenkkeily jatkuu ja tässä mä tulin tällaiselle paikalle nytten ja... Tuolta tulin ja tulin tähän näin. Sitten mä en huomannut, kun mä tähän tulin ihan muina vaan tulin tähän paikalle ja sitten tässä kohdassa. Tähän on laitettu linnunsiemeniä. Tätä siemeniä tässä on, linnunsiemeniä. Joo, tämmönen linnun juttu. Niin tota, huomasin, että siinä oli orava. Orava oli siinä ja sitten se oli tossa puussakin vähän aika sitten. Ja sitä mä ihmettelin siinä ja se mua kattoi koko ajan sillä. Ja sitten se kipesi sille ylös ja jäi paikalleen sinne. Ja kun tänne on tällaisia lintujuttuja. Mä en tiedä, onko tänne laitettu mikä häkkyrä tässäkin on. Ja tällaista. Ja sit mä huomasin tätä, että kattokaas. Tätä vettä huomasin. Eli niin, tulin tähän. Sitten huomasin, että vettä, niin tää vesi on erittäin kirkasta. Joo, tossa tuli hetki sitten, tai joku ryhmä tuli, niin joutui pistää vähän sakaa paussille, niin jatketaan. Joo, eli kato, tulin tähän näin ja tässä on tätä vettä, niin ei, hetkinen. Ui oi. Tätä vettä kattoo, niin on kyllä kirkasta, pohjakin näkyy oikein. Oletteko nähnyt näin kirkasta vettä, että oikein pohjakin näkyy hienosti. Jos katsoo toiselta puolelta, onko sielläkin yhtä kirkasta? On, täälläkin on se. Wow. Pitää varovasti mennä, kun tää on märkää sammalta, niin ei mulahda tänne veteen sitten. Että joo, eli se on tältäkin. Toiseltakin puolelta tää. Vesi on tällaista, että oikein näkyy toi pohja. Joo, mennään tästä vielä katsomaan. Joo, eli kyllä se on upean näköistä ja upean näköistä ilmaa täällä vielä, että lenkkeily jatkuu tässä vielä, että tästä jatketaan vielä lenkkeilyä ja ainoa mikä huono puoli tässä on, niin unohdin ottaa vesipullon mukaan, että olisi voinut jonkun vesipullon ottaa mukaan, mutta hattukin olisi voinut olla joku hatun reuhkalle, mutta joo, ei se muuta kuin näihin kesäisiin kesäisiin tunnelmiin täältä lenkiltä. Täältä tähän. Joo, eli pakko oli tulla tähän hengähtään, tähän istuun ja katsomaan, kuinka ihana ilma täällä on. Oi helkatti. Sieltä se vaan se aurinko möllyttää ja kylläpäs on niin sellainen kesäinen ilma, että kesä on tullut niin saatanan nopeasti. Hyvä tuuli, se tietää hyvä tuuli, se on positiivista tuulee. Sillä annetaan 5/5, kun tuulee, niin se noin hyttyset ajaa pois. Ajaa hyttyset pois ja pitää ilman viileen. Ei ole liian kuuma, kun tuulee, niin pitää sitä raikasta ja vähän vilpostaa, kun aurinko paistaa, niin ei tule niin kuuma kuin tuulee. Se on hyvä asia. Joo. Kyllä, jatketaan tästä taas kohta matkaa ja fiilistellään tässä. Otetaan muutama valokuva tosta kännykällä ja tällaista ja fiilistellään tässä hetken. Joo. Onneksi mä sain ton fillarin nyt kuntoon, että just nyt te sai sen fillarin kuntoon ja se polkupyörän satulaan oikein loistava. Ai. Nyt on menopeli kunnossa. Nyt sitten ei kun antaa mennä vaan pyörillä sinne minne
polkupyörä näyttää yhtään, ei tiedä mihin se mut kuljettaa, mutta hyvin kuljettaa eteenpäin. Joo. Eli kohta jatketaan taas matkaa täältä. Tämmönen väliraportti. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän. Joo, sinne meni jotain sorsanpoikasia vedessä veti tossa ja täällä sitä vielä ollaan tällä lenkillä ja jatkuu. Tossa on tullut napattua koko ajan, ei nyt koko ajan, mutta silloin täällä on tullut kuvia napattua jonkun verran kännykällä, eli hyviä kuvia täältä saadaan ja tällaista ja loistavaa ilmaa täällä on ja hirttänyt noita lenkkeilijöitä täällä on jonkun verran, tää juoksijoita tulee vastaan ja lenkkeilijöitä tulee jonkun verran, että tällaista eli. Joo. Jatketaan matkaa ja tällaista. Eli loistavaa lauantaita vaan kaikille. Eli mä täällä mettikössä meen ja tällaista. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Joo, lenkin loppupää häämöttää tässä ja tässä sitä lopusta, täällä loppua kohti mennään, että lenkki on kohta tehty ohi ja tollain noin ja vois kohta fiilistellä kotiopäin, mutta ei ihan vielä sitten, että nyt on hyvä kun on ladattu nää akut, niin kun kaksi videokameraa, kännykkä, minikamera, piilokamerat, akut on ladattu täytettä reissua varten, että kännykkäkin on akku, että saa ottaa kuvia ja sun muuta. Eli pieni tämmönen pitkospuut tässä edestä ja sitten oltais tämä lenkki, kierretty toi lenkki ympäri. Eli kohta. Eli kohta on sitten tää lenkki ohi ja saakutti, kun ei meinaa toi hihna mennä käsiin, kun mulla on tää sormus, niin se kanittaa, mutta kyllä se tästä menee muutenkin. Joo. Jatketaan täältä, näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän. Joo, tässä ollaan kotimatkalla ja pysähdyin tällaiselle paikalle hetkeksi hengähtään, kun täällä on niin pirun kuuma ilma ja vähän suojaiseen paikkaan sitten tulin tällaiseen paikkaan hengähtää hetkeksi. Tuolta ajoi fillarilla ja tällaiseen paikkaan tuli täällä jotain graffittejakin seinillä ja penkki sitä varten, että voi istahtaa ja hetkeksi hengähtää. Että joo, mettään pääsee tosta hienosti ja tuolla taustalla ylhäällä menee toi Hervannan vanha tie tossa. Ja tässä nyt kotiopäin menosta ja kohta sitten. Kohta kotona. Tuli ihan ulkoiltuakin tänään, eli tähän mä lähdin, kello on jo ton verran, 13.31, vähän yli puoli kaksi on kello ja lähdin jo, mitähän mä lähdin, 10 jälkeen vai 11 jälkeen, jompin kummin se oli, että 10-11 jälkeen lähdin
liikenteeseen ja on tullut sitten hyvin, hyvin on tullut liikuttu oikein kunnolla tänään. Eli joo, kyllä se tekee mukavaa toi, kun saa korkattua fillariin ja samalla yhdistää siihen pyöräilyn ja lenkkeilyn, niin saa kaksi kärpästä yhdellä iskulla saa sitten tota fiilisteltyä. Hetken mä tässä huilaan ja lähden sitten jatkamaan matkaa. Ei siitä ole kuin pieni luikaus enää matkaa. Kävellen se olisi vähän pitempi, mutta fillarilla menee näppärästi, kun tuosta polkastaan munamankelilla nopeasti. Joo. Eli hetken huilataan ja sitten lähdetään näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.